aitadrilli, jossa sama homma, mitä oli aikaisemmin tehty, etujalan toiminta kantapää pakaran kautta, ponnistava jalka kiertää kainalon kautta ja saksataan aidan päällä. Ja Sara liikkeelle. Hyvä saksaus. Etujalka vaakatasossa, saksataan aidan päällä. Hyvä. Hyvä. Etujalka vaakatasossa. Hyvä asento. Ryhdikkäästi eteenpäin. Eli sama aitadrilli hypellen, mutta nyt saksaus tulee ennen aitaa. Saksaus tapahtuu jo ennen aitaa ja syöksytään aidalle. Hyökätään aidalle. Hyvä. Ja Aleksi sama. Hyvä.